Ei huonompi homma. 3 isoa poikasta. Vaikka otteet saattavat näyttää kovilta, ei merikotkan poikanen ollut pesävieraasta moksiskaan. Poikanen kerrallaan laitetaan kassiin ja hiissataan alas rengastettavaksi. Niillä on pää piilossa, niin ne ei oikein tajua, mitä tapahtuu, niin ne on aika rauhallisia. Merikotkien rengastusta Pohjanmaalla tekee kerrallaan 3 miehen porukka. 1 kiipeää, toinen rengastaa ja 3 kuvaa. Rengastuksen lisäksi poikasilta otetaan DNA-näyte, paino ja muut tärkeät mitat. Sori vaan, sä et vielä ymmärrä, että tämä palvelee nyt tiedettä, tämä operaatio. No niin. Ei se niin kauheata ole. Ei. Merikotkien määrä on kasvanut 4 vuosikymmenen aikana selvästi ja nyt laji voi jo paremmin. Kun poikaset ovat vielä alueella, saattaa Pohjanmaan taivaalla liidellä lähemmäs 300 merikotkaa. Tila onkin paikoin käymässä ahtaaksi ja osa kotkista on siirtymässä keskemmälle Järvi-Suomeen. Ei. Nyt pääset veljen tai sisaren kanssa ylös. Tänä keväänä merikotkan poikaset ovat arvioiden mukaan hieman aikaisemmassa lyhyen talven vuoksi. Maalahtelaisvesän pariskunta on ollut vuosien varrella tuottelias. Tälläkin kertaa pesältä löytyy peräti 3 isoa poikasta. No niin, moi pojat. Se on sitten moro. Merikotkienkin rengastus tehdään vapaaehtoistyönä. Tämähän on tällainen luontoharrastus ollut pikkupojasta asti. Mutta silloin kun merikotkasta ruvettiin puhumaan, niin mä sanoinkin, että merikotkallahan ei voi sanoa ei. Että kyllä se on sen verran juhlava otus, että kyllä sen perässä on kiva juosta.